On selvä asia, että mä olen erittäin pettynyt oma joukkueen esitykseen ja ennen kaikkea niin semmoinen pelillinen identiteetti, niin, niin, se oli tänään kyllä ihan hirvittävää. Mutta et, et nyt kerran anteeksi, että et, tota kahden uuden keskusyökkäyksen tuleminen niin todennäköisesti vaikeut, vaikutti, pelamiseen niin paljon, että tässä tuli tämmöistä kneppailuja ja hidas pelaamista, tepsi pääsi makaamaan tuonne puolustamaan ja sitten muutaman kerran koko pelissä heillä oli maalintekopaikkoja ja kovalla prosentilla käyttivät hyväkseen. Et tota, ei ole hyväksyttävää, mutta et, et pakko on niellä ja ennen kaikkea niin, niin, niin meidän peliä pitää saada siihen malliin, mitä meillä oli, niin sinne takaisin saati siitä huolimatta, että ne muutama uusi äijä tulee, niin ei, tää peli, ei me voida nyt enää ruveta peliä muuttamaan ihan kokonaan toisella näköiseksi, mitä se tässä nyt sitten kuukauden verran ollut. Joo, hito arvokkaat pisteet, eli tilanne ei meillä ihan hirveästi hymyilyttänyt tuossa aamutuimaa, kun vahalahti ja Erki juntti putosi yö aikana, toisella paskatauti ja toinen kuumeessa, niin ei aamulla herviä iloisella mielellä aamujälle lähettyä tietti, että mikä, mikä kavalkaadi sieltä vastaan tulee. Kuitenkin, ei se, kun yritetään sillä omalla tekemisellä pärjätä se, mikä pärjätään. Pikku se oli arkaa meidän ensimmäisessä erässä meidän kiekollinen pelaaminen. Vähän panikoitiin turhaa, vaikka ei ollut välillä hätääkään sinne meidän, no omissa lähdöissä, niin heiteltiin sitä kiekkoa vähän summittaisesti. Toisessa erässä mun mielestä <coughs>, päästiin paljon paremmin peliin mukaan, tietenkin nöyryyttävä maali, mikä kaverit teki 5-3 vastaan 5 sekuntia ennen loppuun, niin ei herra jästä semmoisia kyllä saisi tällä tasolla, eikä paljon muullakaan tasolla kyllä enää päästä. Viimeisen erää taisteltiin siitä, että omi ei mene ja omi ei mennyt ja kyllä se sitten se kun yrittää yrittää, niin kyllä sieltä se yksi-kaksi paikkaa vaan erään aikana sitten siunaantuu ja siitä päästiin yksi läppäiseen sisälle. Erittäin arvokkaat pisteet joukkueen henkiseen tilaan.